Kiitoksia. Eli mun nimeni on Kaarina Wiuskman ja työskentelen THL:n viestintäyksikössä. Nyt on ajatuksena, että lyhyesti käytäisiin läpi, mitä nämä osahankkeet pitää sisällänsä. Ja siinä yksi taito, mitä vaaditaan, on kiteyttää, että mistä on kysymys, ja näin ollen mä pikkasen haastattelen näitä meidän osahankkeiden vetäjiä. Sen verran mä oon oppinut nyt seminaareista, että tiedän, että on aika uhkarohkeeta yrittää siirtää kahvitauon alkamista. Eli sovitaan niin, että tehdään tämä lyhyesti ja napakasti. Ja sitten on mahdollisuus kahvitauon aikana haastatella ja sitten ennen kaikkea näissä learning cafeissa sitten mennä näihin aiheisiin syvemmälle. Ja nyt jostain syystä, jota en tiedä, niin meillä on osahankkeet niin kuin numeroitu tietyssä järjestyksessä. Ja numero 1:n vetäjä on tutkimuspäällikkö Timo Sinervo THL:stä. Ja tämä osahanke 1:hän nyt pureutuu tämmöiseen muuttuvaan työelämään, sote-uudistuksen integraatioon. Niin kerrotko lyhyesti, että mistä nyt oikein on kysymys? Joo, kiitoksia ja hyvää päivää minun puolestani myös. Kyse on vähän siitä, mitä Sinikka Salo tuossa puhui, eli on meneillään valtava rakenteiden uudistaminen ja organisaatiolaatikoita siirtyy, rahoitusvastuut siirtyy, mutta sehän ei tarkoita vielä itsessään yhtään sitä, että toiminta muuttuu välttämättä yhtään mihinkään. Eli nyt se keskeinen kysymys on se, että miten se toiminta muuttuu. Ja nyt totuushan on se, että me ei ehditä tämän hankkeen aikana sote-uudistusta tarkastella, mutta meillä on nämä 3 aluetta, jotka nyt saa ikään kuin toimia sote-uudistuksen malleina. Eksotessa on jo toteutettu paljon asioita. Sinun sote aloittaa ja Hyvinkää suunnittelee tässä kohtaa. Sieltä koetetaan metsästää sitä, että mitkä on niitä oikeita toimintamalleja ja toimintatapoja, mitkä muuttuu. Minkälaisilla eri rakenteilla sitä työtä tehdään. Ja sitten se, että kun siellä toimintatapoja muuttuu, niin mikä on sitten se osaamistarpeiden muutos, työnjaon muutos, tuleeko kenties uusia ammatteja kokonaan tai vaihtuuko ammattirakenteet. Joo, kiitoksia. Sano vielä yksi asia, mikä on valmis, kun tämä hanke päättyy 2019. Varmaan en saa sanoa, että tutkimusraportti. Et. Mä sanoisin 3 asiaa. Saanko? Nyt nopeasti. Meillä on aikataulu tiukka. Toivottavasti pystymme tuottamaan näille tutkittaville kohteille sellaista heidän omassa kehittämistoiminnassaan hyödyntävää tietoa. Ja sitten sinne valtion tasolle puolestaan sitä tietoa, että mitä ne hyvät toimintatavat on ja mitä osaamista nyt sitten pitäisi parantaa. Joo, kiitoksia. Sitten osahanke 2. Tutkijatohtori Sari Kujala Aalto-yliopistosta. Ja teillä on tämmöinen pikkuinen aihe kuin digitalisaatio. Mitä te teette? Joo, tervehdys. Tämän digitalisaatio-osahankkeen tavoitteena on tutkia siis, että miten nämä sähköisiä palveluja saadaan tehokkaasti käyttöön ja miten ammattilaisia voitaisiin tukea siinä käyttöönotossa. Joo, kiitoksia. Mitäs niin te aiotte nyt seuraavaksi tehdä? No, ensimmäinen askel on kerätä palautetta näistä nykyisistä sähköisistä palveluista sekä sitten näiden uusien pilottien käyttöönotosta. Eli tämmöisiä palautekyselyjä suunnitellaan ja keskustellaan nyt näiden tutkimusosapuolten kanssa. Just. Ja mitäs teillä on valmiina 2019? No, toivottavasti tunnistettaisiin niitä hyviä käytäntöjä, että miten nämä sähköiset palvelut saadaan käyttöön niin, että ne olisi hyödyllisiä sekä ammattilaisille että tavallisille ihmisille. Ja sitten myös meitä osaamistarpeita tunnistettaisiin tähän koulutukseen, täydennyskoulutukseen ja peruskoulutukseen nimenomaan ammattilaisten näkökulmasta. Ja sitten myös tämmöinen käyttäjäkeskeinen suunnittelu on yksi näkökulma, että mitä uusia keinoja käyttäjäkeskeiseen suunnitteluun ja tällaiseen yhteiskehittelyyn voisi löytyä. Joo, kiitos. Kiitos. Sitten erikoistutkija Tarja Heponiemi THL:stä ja teidän osahankkeen aiheena on maahanmuutto eri ilmiöineen. No, hyvää iltapäivää minunkin puolesta vaan kaikille. Juu, näin on. Tämä erittäin tärkeä, Sinikka Salokin mainitsi, kuinka tärkeä asia tämä maahanmuutto on. Ja ennen kuin ehdit kysyä mitään, niin voin heti kertoa, että mitä me meinataan tehdä. Eli me katsotaan tätä maahanmuuttoa, ja ei pelkästään maahanmuuttoa, vaan yleensäkin tätä kulttuurien monimuotoisuutta, niin kuin 2 lähtökohdasta. Eli toisaalta juuri tämä,
että työntekijöinä lisääntyy ulkomaalaistaustaiset, ja ei pelkästään keskity näihin ulkomaalaistaustaisiin, vaan koko työyhteisöön. Eli se, että on ulkomaalaistaustaisia paljon, niin vaikuttaa koko työyhteisöön. Eli me halutaan niin kuin katsoa koko työyhteisöä. Mutta sitten meillä on tämä toinenkin aspekti, joka täällä Ilmo jo mainitsi aamupäivällä, että asiakkuudet, eli ulkomaalaistaustaisen asiakkaiden määrä lisääntyy, ja se haastaa hyvin voimakkaasti sosiaali- ja terveydenhuollon henkilöstöä, koska heidän pitää pystyä ottaa vastaan ja hoitaa ihmisiä, joilla on aivan erilaiset tavat ja kulttuurit. Eli me katsotaan näitä molempia aspekteja. Joo, ja mitäs teiltä valmistuu? Meitä valmistuu vaikka mitä, mutta mä nyt mainitsen vain yhden asian. Eli yhteistyössä Axel Monikulttuurisuuskeskuksen kanssa me suunnitellaan tämmöisiä matalan kynnyksen kohtuuhelppoja niin kuin ottaa käyttöön interventioita, pilotoidaan, ja joissa on niin kuin kaksi, eli toinen on juuri tämä työyhteisöinterventio, ja toinen on sitten tämä juuri miten kohdata ulkomaalaistaustainen asiakasinterventio, ja näitä suunnitellaan ja yritetään saada niistä semmoisia, jota voidaan levittää laajalle kohtuu helposti, ettei ne rasita liikaa näitä organisaatioita. Ja tässä on myös mietinnässä monenlaisia härpäkkeitä ja tämmöisiä, mutta ei mennä kuitenkaan sille linjalle, että ne härpäkkeet on itse asia, vaan mietitään ja katsotaan, että mikä olisi se oikea tapa. Joo, kiitoksia. Sitten yliopettaja Soile Juujärvi, Laurea-ammattikorkeakoulusta. Joo, hyvää iltapäivää kaikille. Mitäs teidän hankkeessa tehdään? No meidän hankkeessa tutkitaan itse asiassa näitä haasteita tämmöisen elinikäisen oppimisen näkökulmasta. Ja me on itse asiassa määritelty, että keskeinen asia, mitä aina tarvitaan, on kriittinen ajattelu ja ongelman ratkaisu. Ja siihen liittyen meillä on tämmöinen toimintatutkimuksen ote, jossa me kehitämme tällaisia pedagogisia malleja ja ratkaisuja, joilla tämä ammatillisten asiantuntijoiden ja ammattilaisten tämmöinen ongelman ratkaisu ja päätöksenteko taito, niin kun, että voidaan paranee sillä tavalla, että voidaan niin kun vastata erityisesti tämän digitalisaation tuottamiin haasteisiin, eli siihen, että tietoa tulee joka paikasta ja sitä pitää hallita. Sitten on toinen asia on tämä kansalaisten tai asiakkaiden tämä tasa-arvoisen kohtelun vaatimus, joka meitä askarruttaa, ja se juuri se, että nämä päätökset olisivat oikeudenmukaisia. Nyt sä jo vähän kerroitkin, että on malleja tulossa ja tämmöistä, mutta mitä te aiotte konkreettisesti nyt tehdä? Me ollaan jo tehty paljon asioita, eli me ollaan käynnistetty tämmöinen tutkimus, interventiotutkimus siitä, miten tällaiset verkkokeskustelut, miten niillä voidaan edistää tätä kriittistä ajattelua ja ammatillista päätöksentekoa. Tässä on ryhmänä Ylemmän ammattikorkeakoulun tutkinnon opiskelijat, ja sitten meillä on tämmöinen työyhteisöinterventio tuolla Katriinan sairaalassa tällä hetkellä. Joo, jotain Living Lab-asioitakin tässä on vilahtunut, mutta nyt ei mennä niihin syvemmälle. Se on aika tulee sitten myöhemmin. Mutta sitten meidän viidennen osahankkeen vetäjä, professori Vuokko Niiranen Itä-Suomen yliopistosta. Hyvää iltapäivää. Tämmöisiä pieniä aiheita kuin johtaminen, hallinto, päätöksenteko. Mitäs teillä tapahtuu? Tutkitaan. Ja meidän tutkimustapa on tämmöinen kumuloituva aineistonkeruu. Eli kun me kerätään tietoa, käydään näissä tutkimuskohde on hirveän paha sana, mutta eksotessa, aloittavassa siunsotessa ja sitten siellä Hyvinkään aloittavassa sairaanhoitopiirin alueella, niin me kerätään tietoa, me mennään sen tiedon kanssa takaisin sinne ja kerrotaan, että tältä tämä näytti, mitä te sanotte tästä, minkälaisista asioista teidän mielestä tässä on kysymys. Ja me tutkitaan johtamista, päätöksentekoa sekä ministeriöiden välillä, vähän sitä, että kuinka leveä se Meritullin katu onkaan OKM ja STM välillä, kuinka pitkä matka on valtiovarainministeriöön, Mariankadulle ja sitten millä tavalla TEM liittyy siihen ja niin edelleen. Eli minkälaisella tiedolla valtion tasolla tehdään päätöksiä, mitä eduskunta käyttää tietoperustanaan ja minkälaista tietoa siellä paikallisella alueellisella tasolla tarvitaan, kun näitä uudistuksia tehdään. Eli se, mitä Sinikka Salo tuossa mainitsi, että kun tehdään jotakin uutta, niin on niin helppo ottaa se vanha toimintamalli mukaan. Ja meidän yksi tavoite on löytää jotakin sellaista, että miten se hyvä osaaminen säilyisi johtamisessa, mutta osattaisi toimia myös uudella tavalla. Ja yksi sellainen oleellinen osa meidän tutkimuksessa on tämä niin sanottu organisaatiokansalaisuus, eli se, että miten jokainen työyhteisön työntekijä kokisi voivansa olla siellä mukana ja osaamista voidaan käyttää. Joo, ja mitä tästä sitten jää
tämänhetkisen näkemyksen mukaan käteen 2019? Rahoittaja edellyttää meiltä raportteja, eli artikkeleita, julkaisuja. Me ei voida unohtaa niitä. Mutta tavoitteena on tämä vuorovaikutteinen tapa, jolla me lähdetään liikkeelle, toisi sinne työyhteisöihin uusia asioita. Mutta sen toinen puoli on se, että me ollaan yliopisto, jossa koulutetaan, josta valmistuu sosiaali- ja terveysalan meidän laitokselta johtajia eri tasoille, että myös tämä tutkimus eläisi heillä koko ajan mukana. Joo, kiitoksia. Toivon mukaan opimme myös itse siitä. Näin on. Nyt ainakin on yksi asia opittu, ja se on se, että tämä rahoittaja edellyttää, että pystytään kiteyttämään ja kuvaamaan nopeasti. Ja näin, kyllä kiitos teille selviytyy. Eikö vaan anneta aplodit? He selviytyy siitä oikein hyvin. Haluaako Ilmo vielä jotakin ennen kuin siirrytään kahvitauolle tai tuleeko ohjeistusta Learning Cafesta? Mutta samalla kun Ilmo miettii sitä, niin mä vielä muistutan, että tällä hetkellä meillä on niin yllättävän vilkaskin Twitter-tili. Ja mä oon huomannut, että teistä on niin moni jo tämän tilaisuuden aikanakin twiitannut ja muistatte sen hashtagin STNKOPE. Meidän verkkosivut on avautumassa tämän lokakuun aikana, että nyt on menossa koodausvaihe näistä alustoista ja kohta lähdetään viemään sisältöä. Sitä kautta on sitten helppo seurata, että missä tässä hankkeessa mennään. Nämä tämän päivän diaesitykset, koska meillä ei ole vielä näitä verkkosivuja, niin laitetaan nyt varmaan SlideShareen ja metatietoihin tunnus STNKOPE, että sillä ainakin ne löytyy, mutta sitten viimeistään kun nyt aukeaa nämä kotisivut, niin nämä tulee myös sinne.